Täällä ollaan. Terve ja tervetuloa. Into the deep we go. Nythän me tehdään muuten heti alkuun semmonen vaihos, kun kattelin vähän taas laadunvalvonnallisista syistä matskua tosta edellisestä, niin laitetaan vähän ohjaamella, mikä on niin järkyttävän iso jotenkin tuo senssi tuossa hiiressä, että se on hirveetä poukkoilua tuo. Me ollaan täällä kuitenkin myös nauttimassa näistä uusista visualiteeteistä, niin oho! He näyttävät varsin siltä, että tervetuloa vaan. Tätä on ihan varalta vähän kättä pidempään tästä matkaa. Minkä tyyppistä? Mikä kohta triggeröi teidät? Onpa teitä monta. Se tuntuu, että me ei olla tästä ihan vaan hiipimässä ohi. Mitäs vaan? Ei pysty. Voinko mennä vaan tästä? Te kuumottavaa hetki. Mitäs vaan oikeesti hiippailee ohi? Hiippailee ohi silleen, että kaikki kyllä näkee. Oho! Väärä nappi. Tai siis ei se ole väärä nappi, mutta kun se tekee tuon toki ukemi aina, jos liikkuu ja painaa tuota eläin ystävällisesti siitä vaan. Missä sinä huut? No mitkä Indiana Jones-vibat tulee? Kohta tulee joku hirveä terä naamaa tuota just. Huomasin myös, että mulla oli joku musiikkimodi asennettuna. Musiikki nyt on se viimeinen, mihin tarvitsisi lähteä kajoamaan. Joskin on kuullut, että ilmeisen kovaa kamaa on tehty myös niin kuin fanien puolesta. Mutta tuli motherfucker. Tämä on muuten kasvojen kohotuksen nähnyt jonkun modin kautta. Oho, nyt muuten sattuu ihan juttu. Tähän sattuu ihan perkeleen. Miten pahan näköinen! Tähän toimii tää ukemihomma hyvin. Pitäis varmaan ottaa jotain. Tätä on varmaan tosi helppo seurata. Mutta ei auta. Hyi jumas. Viidata, en minä tämmöstä muistanu. Ai. Oho, nyt taisi tulla jotain myrkkyä äsken. Hetken aikaa luulin jo, että mehän pärjätään sille. Nyt voi olla, että otetaan pikkusen tota jotain puteilia. Paljonkohan mulla oli HP:tä niin kuin lähtökohtaisesti? Hyi helvetti, miten iso hämähäkki paukki sieltä. Just muistan sellainen niin noita modi-listaa, niin siellä oli joku, olisiko se ollut just tuo Frost Spider äsken. Että. Niin, mullahan tässä fucking controllerissa oli tää ongelma, että mä tiedän mistä tää menu on. Resist cold. 60 seconds. Frost damage, sehän oli. Frostbite venom. Blood freezing poison that does 5 point damage. Okei. Joo. Mennäänkö anteeksi. Edelleen eläinystävällisesti tästä ohi. Kyllähän me mennään. Mikä läp. Kuuluuko sitten? En mä tiedä. Yes, I'm coming. Vittolain. Pistetään ihan savingin tuohon nyt. Ja
Eikö tuo menu aukee edes niinku painamalla pois sen, että no. Vähän näästiä kyllä. Target is paralyzed for 3 seconds. Potion of resist cold. Sillä me mennään. Onko se mulla nyt päällä? Ai ai! Ai jumaan Spiro, että sattuu. Aika paljon jäi. Tässä oikeesti tämmönen vastassa heti alkuun. Fucking Hellstrom's man. Mitäs me tälle keksitään? Olisiko se vaan sitten ihan torjuntahommi? Sä syleet jotain? Kun se tekee... Se tekee helposti pakien ukemin. Vähän painat tuota tattia. Joo, tuo, joo, silloin kun se sylkee. Silloin kun se sylkee, niin ei auta mitään. Mitä helvettiä? Tuo morjens! Tosi helppo seurata tätä. Tosi helppo. Ai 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 ai. Nyt pitäis jo vetää jotain. Toimiskohan tämä? Toimii. Se oli hyvä. Hei, nyt elää kadota sitä. Ei oo totta. Ei oo todellista. Kokeillaanhan vielä tuolla. Tuo on ihan hyvä tuo ukemisysteemi, mutta pikkusen on tota pikkusen on disorientoivaa tuo. Niin. Resist cold. Tätä heti alkuun toi. Mitä tapahtui? Mihin se meni? No olipa hienoa. Kaveri oli tuolla jossain... Ai jumalauta, että sattuu. Mikä noista sen hyökkäyksestä oikein sattuu? No jumalattoman paljon. Mikähän me tää perkele nyt tainutetaan tää tyyppi. Pääs päästä sen tuonne persepuolelle, mutta... Tää on niin oksettavaa. On niin oksettavan näköinen. Se on vielä ihan tuossa.
No yritän! Mitähän nyt? Stamina loppuu, kaikki loppuu. Oh, tuo on se joku... Hitto! Onko se niin, että se kilpi torjuu niinku nuo, mut sit kun se tekee sen sylkäsylhässäkän, niin... Se ei auta sitten nyt. Kattokaa sitä, hyi saatana. Torju! Torju! Op. Mä ajattelin, että tuun vähän rentoilemaan ja... pelaamaan saatana priimiä pikkusen. Nyt lähet! Nyt loppuu! Ei muuta kuin repullinen potionia naamaa ja... Se oli vielä wounded. Hyi helvetti lähen. Odotan nyt, kun tässä sykettä lasketaan hetken aikaa. Maalauta, iso rontti. You did it. You killed it. Now cut me down before anything else shows up. Yes, the claw. I know how it works. The claw, the markings, the door in the hall of stories. I know how they all fit together. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Does it look like I can move? You have to cut me down first. Tämä oli muistakseni kuin kunnon mulukar. It's coming loose. I can feel it. You fool. Why should I share the treasure with anyone? Odotan nyt. Odotan nyt se. Nyt. Se pitää johonkin ansaa, eikö vielä? Noniin, tappele sinä nyt kanssa. Moro! Tuleeko ne perässä? Tänne jäi nimittäin varmasti herkkuja. Nyt mä vedän taas tällä... Mä vetelen taas tällä hiirellä. Mihinkään hittoon näitä linenbräppejä oikein tarvis? Tai tarvisko noita liian mihinkään, mutta... Kaikkea pitää olla. No niin, sitten vaihdetaan tuohon taas. Vaan ainut tämä pahoittelut tästä säädöstä, mutta pikkusen tässä vielä otetaan haltuun, että mikä on hyvää miltäkin kannalta. Terve. Nyt tuo pitäisi kyllä ottaa pois tuo. Onko tää liian vaikeella tää peli näkellä? Pitäisi varmaan opetella tappelemaan. Tässähän sitä oppii. Battle Axe.
halutaan kyllä kokeilla tuommoista. Absolutely. Ihan kun mä olisin joskus saanut oikeasti tuon inventori jo auki tuolla ohjaimella. Pitäisi varmaan katsoa vähän näppäin. Ai mulla... Ai niin se voi pitää ton kilven kuitenkin tossa. Cool, cool, cool. Journal. Onpa paljon näppäimiä. What? Siinäkö ne oli? Miten semmonen inventoriosysteemi? Feels good, man. Nice. Siinä makaa hän. Yes. Minkäs tyylistä journalia sieltä oikein löytyy? Mitä sulla siellä kirjassa oikein lukee? My fingers are trembling. The golden glow is finally in my hands. And with it, the power of the ancient Nordic heroes. The fool Lucan Valerius had no idea that this favorite store decoration was actually the key to Bleak Falls Barrow. Now I just need to get to the Hall of Stories and unlock the door. The legend says there is a test that the Nords put in place to keep the unworthy away, but that when you have the golden glow, the solution is in the palm of your hands. Musta tuntuu, että mä ei tällä vaikeustasolla kyllä tulla pääsemään täältä. Eiks? Tämähän ei olla... Oho, nouseekohan tää ukko ylös. Mähän ei olla täällä sinänsä todistelemassa yhtään mitään, vaan... naatiskelemassa. Jos menee liian hampaiden kiristelyksi, niin... vaihtaa. Toki niin kuin tuossa hämähäkin kohdallakin nähtiin, niin kyllä sieltä vanha kilpaurheilija aina syttyy. Vaikee on mennä helpottamaan. Tuo tulee muuten lävähtää naamaan tuosta tuo verkki. Eikö lävähki? Vai onko se jo läväyttänyt tuon tuosta hengiltä? Yes. Oho! Montako teitä tulee? Meikä pitäisi varmaan muuten katsoa myös vähän noita skillihommia. Voisiko jätkä... Se tuli sitten takaspäin tullessa sieltä. Ei oo todellista. Oh, tosta lähtee tuokin pois. Oispa osunut siihen. Ai, tuo ampuu tuolta fucking noita. On tämä nyt vaikeeta, on. Juh, ei oo healingia. Mutta hei, me voidaan vetää jotain omenoton. One points of health. Ui. Vedään niitä omenoton. Mitä niitä puhuttu? Meat pie. Yes. Mamman murkinoilla selvitään tästäkin. Voi kyllä olla, ettei selvitä. Tuo sattuu nuo nuolet. Headshot. Motherfucker, minkälainen paikka. Interesting. Mistä hitosta pääsee katsoa skillit? Mikä oli se nappi?
Kylläpä tuli osa tästä. Character menu. Joo. Meneekö mulla niinku jotain ohi näistä? Mä oon sitä paitsi saanut aukikin sen skillimenun tuohon. Tosta. When your level increases, you must choose to increase your health, magicka or stamina. You can also select a new perk at this time or save it. Later, available perks are highlighted in each constellation. Taitaa lähteä ihan HP:llä nyt aluksi. Otetaan vielä toinenkin HP. Sitten stamina. Joo. Energy survive frost and shock. Easier to cast spells. Healing restoration systems. Here come magical potions and deadly poisons. Speed, pickpocket, lockpicking, sneak, lights, armor. Two-handed block, heavy armor, smithing, enchanting, alteration. Ah, tekis mieli jotain fireballia kyllä ampua. Voinko me olla kahenkään asetta heilutteleva magiikka tuhoaja? Tää restorationikin kyllä on, tää on se, tää on pakko. Cast novice level restoration spells for health magicka. Vai miten ikinä se lausutaan? Cast apprentice level restoration spells for health. Dual casting and restoration spell overcharges the effect into an even more powerful version. Vaan wow, oikein taisi kulata niinku vähänkään pyssyn kanssa tää on. Healing spells also restore stamina. Well, that sounds excellent. Mutta toki sitä saa otettua, mutta skill makes it easier to cast these spells as well as soul trap and bindings. Tehdäänkö olisi semmonen juttu, että me otetaan myös vähän speechia. Ei se täällä luolassa meitä auta, mutta silti. Sillä mennään. Missä se täppä on, mikä laukaisee tuo? Se on tuo. Tuossahan se on. Älä astu siihen. Anna niitten astua siihen. Noniin, antaa tulla sitten. Se pitäisi saada se. Pitäisi saada se tota. Eikö mulla mennyt yhtään stamina? Mitä tapahtuu? Wow. That was fucking awesome, man. Noni, itse toinen. Sinä jäät kyllä siihen nyt ihan suoraan. Mitä tää tekee tällä aseella? No eipä vissi.
No eipä vissiin. Come on. Come on, come on. Rahulia, rahulia. War Axe. Mulla taisi olla 9 elämää siinä edellisessä miekassa. Oliko nää? Ja sitten mulla... Miten se nyt menee se spellcasting homma? Mitä hittoa mulla pitää siinä olla sitä? Pitääkö mulla olla erilliset releet sitä vaan? Ei kai. Aika hyvin. Vahtaako tuo tuolta päähän? On hyvä mennä ilman mitään potioneita tänne. Tämä on hauska ase. Minä nautin tämän käyttämisestä tällä hetkellä ainakin. Oho! Wait, 26. Kohta on varmaan inventori jo aika täynnä kaiken näköistä. Häs. 23 lämää. Jaksaakohan tää tällä touhuta ihan samalla? Sitähän me kokeillaan. Kaikki stamina menee. Kaikki stamina vetää nolla. Ai. Tähän pitäisi tämmönen hauska juttu. Lataas tää staminaa. Lataas tää staminaa nyt. Enemmän. Ai saa. Tulukaahan siitä. Etty! Hyvä. Ja sit taas. Mistä se repii tommosen kunnon fataality aina tohon loppuun? Better? Ton ois voinut tiputtaa jouskala tuohon. Kyllä suviksi emme se näyttää. Looks pretty fucking good, man. Nice. Pidetähän hetki tätä, jos siellä vaikka olisi enemmän kuin tommosia vaihtoehtoja. Saattaa olla, että tulee kyllä ukkoa kimppuun ennen kuin tulee tommosia vaihtoehtoja. Tähän täältä tulee niskaa. Oho. Joku ammus sille. Mä teki vähän niinku lämää. Oho. Siisti ampua tällä ohjaimella, yrittääkö pöytellä? Yes! Nostetaanhan vähän bow-leveliä myös. Ja meidän leveliä näköjään siinä kanssa. Oho, nyt lähti vähän väärä asia, mutta... Eihän tällä vielä sen levelin kanssa. Hyvän näköinen arkku. Voisko mitään potion of healing systems, please? Anyone? Glowing mushroom added. Ja mikähän
klassinen 7-perseinen hydra täältä hyökkäyttäkin. Muistaa niin hatarasti. Roll fireball systems. Se oli punaisella. Tarkoittaako se sitä, että pitäisi olla erinäköinen verkkatakki, että voisi heittää se? Minähän sen myin. Ja sitten tuulla sinne rahat samantiin tiedostamatta. Älkää päästäkö minua kauppaan. Ainakaan sille, että mulla on yhtään ylimääräistä rahaa taskussa. Ylimääräistä tarkoittaa, että yhtään. Mihin sinä olet tulossa? Aha. Se voi perua. Ei tarvitse. Ho, sinä et tota... Ai. No nyt sinua rupeis vähän kiinnostumaan. Mä että missä vaiheessa sinä edes vähän stäkkeröidyt siitä, että sua ammutaan tämmöselle systeemille. Otetaan nyt kuitenkin toi. Oi. Täällä oli muuten ehkä pohjalla jotakin. En ihan väärin muista. Hyvännäköinen Night Sky siellä. Ho. Lähden nyt ainakaan hukuun mihinkin. Can't see shit, Captain. On siellä. Taas sama suunta kuin aina ennenkin. Tuohon ja tuon. What? Aika peruspullaa oli kyllä tuo. Ei ollut mitään muuta sitten. Pahoittelut taas kerran, jos ette näe siellä yhtään mitään. Tää on nyt vähän tällaista. Tuolta se tuli, tuonne se meni. Jes, gimme. Olevinaan muista, mikä tämän luolakompleksin päädyssä odottaa. Mä en odota sitä yhtään innolla kyllä. Pienellä mielenkiinnolla, mutta en lainkaan kyllä. Restless fucking droger. Let's fucking go, man. No niin, nyt sitä finishing movea. Elää lyö kun kerran. Ai. Sattuu kovasti. Pitäis vähän perehtyä myös siihen, että onko tässä nyt ihan niinku vanilla meininki tässä taistelussa vai onko mulla oikeesti joku HC systems? Että tappaa mekin kovasti. Eikö mekin tehdä vähän ukemia? Tämpä sen pitkä aseen taktiikan. Nyt sinä osuit meni. Nyt minä sen viimeistelen täällä pilkkopimeessä. Hienon näköinen miekka. Taitaa olla pussit niin täynnä, että ei mahu enää mitään mukaan. 18 painaa. Tätähän testi. Tässä me tiputetaan pois. No nuo ainakin. Tuo myös. Ja myös tuo. Ainakin alku. No että syö pikkuhiljaa tuota.
lopulta ihan sama paikka taas, mutta vähän vähemmän antoi armoa. League Falls Sanctum. Voi olla, että tehdään kyllä silleen, että tästähän tulikin pitkä reissu tällä tunnelissa. Palataan seuraavassa osassa. Eikä vähän selvittelee nyt tuota näppäasioita ja muita, että tämä ei tästä edespäin enää olisi ihan näin hirveätä sekoilu. Nähdään osassa 4. Käyn myös kusella tässä välissä. Aikein vaikea keskittyä kohta puoli. Kiitos, palataan.